Brasilian rannikkosademetsissä elävä kynsiapinoiden heimoon kuuluvan kultatamariinin tunnistaa kullan punertavasta turkista ja leijonanomaisesta harjastaan. Kultatamariini luokitellaan erittäin uhanalaiseksi ja sen elintilat ovat pienentyneet merkittävästi. Sademetsiä raivataan sekä poltetaan karjanlaidunnuksen ja viljelyn tieltä. Myös kultatamariinin elinympäristöjen kaupungistuminen hankaloittaa tilannetta. Pastures, different infrastructures we have here. We are very close to Rio and very close to an area where have oil exploitation in Brazilian coast. So all kind of infrastructures we have here in this region. But mainly the deforestation of this region happened mainly because of agriculture and pasture, but especially agriculture. And we have a huge problem in our landscape, that is the fragmentation of the forest, that bring us a landscape that is not very good for a primate species that never cross areas of pastures, for instance. It's an area that is very much affected by human development, and now we have to deal with this situation with different farms. Metsien kaatamista on kuitenkin vähennetty, koska kultatamariinien elinympäristöt kärsivät huomattavasti. Alkuperäistä metsäkantaa on jäljellä enää noin 2%. Kultatamariinin uhanalaisuuteen on vaikuttanut vahvasti myös sairaudet ja salakauppa. Näiden lisäksi muiden apinalajien välinen kilpailu elintilasta on vaikuttanut tilanteeseen. Recently, in last 4 or 5 years, we had lots of cases showing that the situation is not under control again. So the history of a conservation work shows us that some threats happen in some periods and then can return in the future. So it's a permanent process dealing with new threats or old threats for our conservation work. It shows us that this is a big business that's involving criminal organizations that has the capacity to transport animals on that conditions in long distance. Lajin tilanne oli vakavimmillaan 1970-luvulla, kun kultatamariineja eli luonnossa alle 200 yksilöä. Kantaa on kuitenkin onnistuttu kasvattamaan erilaisin suojelutoimin. Merkittävimpiä ovat metsien suojelu ja uudelleen kasvatus, lajikantojen seuraaminen, sairauksien hallinta muun muassa rokotteilla, tiedon levittäminen uhanalaisuudesta sekä eläintarhojen suojeluohjelmat. Brasilian Rio de Janeirossa sijaitseva The Golden Lion Tamarin Association järjestö toteuttaa suojelutoimintaa paikan päällä. Almost 30 years. And with the donation, we had the opportunity to purchase this farm that is a very special location, very close to one of the infrastructure that was created recently. That's a wildlife bridge to help the Golden Lion Tamarin to cross an important road that we have in our landscape. And then we purchased this farm to restore the forest to help this process of connectivity of the landscape. Kultatamariinin suojelutoimintaa toteutetaan myös laajasti muualla maailmassa. Euroopassa ja osittain Aasiassa toimiva eläintensuojelujärjestö The European Association of Zoos and Aquaria, eli EAZA, toimii yhteistyössä Brasiliassa sijaitsevan järjestön kanssa. EAZA esimerkiksi hallinnoi uhanalaisten eläinten, kuten kultatamariinien, sijoittamista eläintarhoihin Euroopassa ja Aasiassa. EAZAan kuuluvien eläintarhojen toiminta uhanalaisten lajien parissa pohjautuu EAZAn EEP-suojeluohjelmaan, jonka tarkoitus on nostaa uhanalaisten lajien lajikantaa. EAZAan kuuluu yli 300 eläintarhaa ja Korkeasaari on yksi vanhimmista jäsenistä. Kultatamariinien EEP-ohjelma on aloitettu vuonna 1993 ja Korkeasaari on ollut siinä mukana vuodesta 1995 asti.
EEP-ohjelman tarkoitus on, että eläintarhoissa ylläpidetään sellaista tervettä ja elinkykyistä populaatiota tukena sille luonnon populaatiolle. Ja kultatamariinien kohdalla tämä on onnistunut erityisen hyvin, että se on sellainen laji, mitä on eläintarhoissa kasvatettu jo pitkään. Suojelutyötä on yhä ehdottoman tärkeää jatkaa, sillä haasteelta ei ole vältytty. Muutamia vuosia sitten kultatamariinin lajikanta laski rajusti 3700 2500 yhdessä vuodessa. Very recently in 2017, we had a crisis of yellow fever, a very complicated situation here for the primates of the Atlantic forest. And we lost something like 32% of the population of the Goldline tamarin in 2 years. Kultatamariinien lajikantaa on saatu kuitenkin nostettua onnistuneesti muutamassa 10 vuodessa 200 yksilöstä noin 4800 yksilöön. Eläintarhoilla on ollut tässä suuri rooli, sillä tällä hetkellä kultatamariinikannasta noin 550 elää eläintarhoissa. Katsotaan, miten tänään menee. Mä koulutan molempia, jos Senda antaa, mutta katsotaan, että päästääkö Senda mua kouluttamaan Gurielia ollenkaan. No, aika paljon meillä on tärkeää huolehtia, että niillä olisi riittävä lämpö, riittävä kosteus, että saataisiin mahdollisimman luonnonmukaiset, miten nyt pystyy toteuttamaan niin olosuhteet tänne ja tarpeeksi joustavat kiipeilymahdollisuudet ja mukavat elintilat. Kultatamariinit elää tarhaolosuhteissa pidempään mitä luonnossa, koska ei ole samoja uhkia mitä luonnossa on. Ja tarhaolosuhteissa on saatu lisääntymään ja sitä kautta elvytettyä sitä luonnonkantaa. Korkeasaareen tuli ensimmäiset kultatamariinit, kun Amazonia-talo avattiin vuonna 1995. Korkeasaaressa elää tällä hetkellä 2 kultatamariinia. Tämä meidän naaraskultatamariini Guriel, se on tullut Lissabonista ja on ollut täällä pitkään ja uros on sitten aina välillä vaihdellut. Tämä meidän uros Senda, se on tullut Tšekin eläintarhasta noin 3 vuotta sitten. Guriel on 11-vuotias ja Senda on 9-vuotias. Ja tässä Sendan kanssa olla tuon palkkauksen kanssa tosi nopea, että se ei yhtään jaksa sitä sähläystä, että palkka tippuu mun kädestä tai että se joutuu odottamaan sitä. Ja ylipäätänsä tässä näiden eläintarhaeläinten koulutuksessa niin on tosi tärkeää ajoitus ja se, että sen koulutuksen tavallaan, jos vertaa vaikka koiran koulutukseen, niin joutuu pilkkomaan tosi paljon pienemmiksi osiksi. No, ne on ollut sen 3 vuotta yhtä aikaa täällä, että Gurielille vaihdettiin se uros siinä toivossa, että saataisiin lisääntyvä pari, mutta vielä toistaiseksi ei ole tapahtunut. Kultatamariinit on haastava laji lisäännyttää ja ulkomailla se on onnistunut paremmin kuin sitten täällä. Hän uskaltaisi paremmin tulla sitä kautta, kun Guriel on luonteeltaan niin paljon varovaisempi. Normaalisti siis koulutan Gurielia kyllä samassa tilassa, mutta kun tää on niin jännittävä tilanne Sendalle, niin se voi olla niin arvaamaton tai stressata sitä liikaa. Noi. Korkeasaaressa on ollut kultatamariinipariskunta 2010-luvun alussa, joille syntyi siellä asutun ajan aikana yhteensä 4 poikasta.
Poikaset kuitenkin siirrettiin muihin EEP-ohjelmaa noudattaviin eläintarhoihin. Eläintarhoihin sijoitettuja kultatamariineja on myös palautettu luontoon. Kultatamariinin ollessa äärimmäisen uhanalainen ja vaarassa kuolla sukupuuttoon, luontoon palauttamisella oli merkittävä rooli lajikannan kasvamisessa. The year of 2000. We don't have reintroduction today like we had at that period because the situation is much better now and it's not necessary. Myös eläintarhoissa tilanteeseen reagoitiin. Niitä on pystytty palauttamaan luontoon jo 80-luvulta alkaen eläintarhoista käsin. Et Korkeasaaresta ei ole palautettu. Vuonna 2021 oli arvioitu, että noin 1/3 niistä luonnossa elävistä kultatamariineista on jälkeläisiä niille, jotka on tullut eläintarhoista. Vaikka kultatamariinien tilanne on tänä päivänä huomattavasti parempi, vastoinkäymisiä tulee edelleen. At the moment, we have infrastructure is always a threat for us. Now there is a project of a railway that can cross our landscape and affected lots of forests. We are in discussions with the Brazilian government to change the route of this railway. Not much inside of our forests, for instance. This is a threat. We have some threats that are permanent, such as pastures for that have occupy lots of our territory here, and they are really a problem because sometimes we need to restore the forest to reduce the fragmentation, and sometimes we don't have the partnership with the landowner. But we are trying to remove this threat from the territory, and we have alternatives for this road, for this railway to avoid the deforestation. And not only deforestation, but when you have a railway that cuts our landscape in a forest that is already so much affected, it can damage very much 30 years of work. So that's why we are dealing with this issue right now. Suojeluohjelmiin kuuluvat eläintarhat lahjoittavat vuosittain järjestölle merkittäviä määriä. Näillä mahdollistetaan järjestön toimintaa. Korkeasaari on yksi näistä lahjoittavista eläintarhoista. Meillä on tämä meidän oma suojeluhanke, jossa me ollaan suoraan yhteydessä siihen niin kuin Brasilian päähän. Ja siellä on tämä Save the Golden Lion Tamarin järjestö. Ja sitten siellä on myös paikallinen toimija, joka hoitaa sitä. Ja näin me saatiin 15 000 €, joka voitiin sitten lahjoittaa sinne hanketyöhön siellä paikan päällä. Ja yhteistyö jatkuu edelleen ja tämä on niin kuin tämmöinen aika uusi elinympäristöihin erityisesti liittyvä hanke, mikä meillä on. Eli tämä Korkeasaaren kultatamarinien suojeluhankkeesta, niin me suoraan lahjoitetaan varat sinne Save the Golden Lion Tamarin järjestölle ja he sitten koordinoi sen sinne paikalliselle järjestölle eteenpäin. Että he tavallaan niin kuin koordinoisit sitä, että mihin tarvii sitä varaa käyttää. Niin. Ja he sitten puolestaan raportoi meille, että mitä he on tehneet sillä rahalla. No, tämä kultatamariini suojeluhanke on meillä aika tuore nyt tämmöinen, että pystytään niin kuin tukemaan sitä elinympäristön parantumista siellä luonnossa. Että toivotaan, että tästä saadaan hyviä tuloksia ja toivotaan, että tämä jatkuu tässä nyt ainakin useamman vuoden. Save the Golden Lion Tamarin järjestö on Yhdysvalloissa sijaitseva hyväntekeväisyysjärjestö, joka tukee The Golden Lion Tamarin Association järjestöä teknisesti ja rahallisesti. Eläintarhojen toteuttamat suojelutoimet ovat merkittäviä ja niillä on suuri vaikutus tilanteeseen Brasiliassa. I can give you a very personal response about that because when I started working for the Golden Lion Tamarin in 2011, I didn't have the understanding about the role of the zoos. Not all zoos, of course, the good zoos, how they can make a difference.
and only working here that I understood how much it is possible. Of course, we have bad zoos that don't do this kind of work to support conservation, but now I understand that you have very serious professionals working in zoos, and that can make a difference. And some zoos that they have very serious conservation programs. They support in situ work for conservation, so they can make a difference. And for us, they are absolutely essential to continue our work going, and also, as I said before, as a management of this population in the zoos.